4, 3, 2, 1, aja. 9. Lyhyt oikee täys 170. Oikee täys miinus. 9. Oikee täys miinus pidä. Ja lyhyt vasen K yli ja alas. 9. Nyppy oikee laita täys 180. Hae oikee täys miinus. Jatkaa lyhyt vasen K, oikee K plus 8. Vasen täys yli 200. Lyhyt vasen täys 6. Pikkunyppy jatkaa oikee täys miinus jarru. Huomio 4, nyppy vasen laita, jatkaa lyhyt oikee K. Heti lyhyt vasen eri plus 8, vasen K, 8 vasen K, 3, lyhyt oikee eri miinus, melko lyhyt oikee eri miinus 150. Hae oikee täys miinus, rumpi sisällä ahdas ja pehmeä, jatkaa lyhyt vasen täys, 6 nyppy täys, 180, vasen täys miinus yli 2 nypyn, liimaa vähän, tippuu, 180. Hae oikee nopee plus yli menee. Tarkka, jatkaa, vasen täys alas, jatkaa lyhyt oikee täys. Huomio 8, vasen K jarru, nyppy 3, vasen nopee. Nyppy 3, vasen nopee. 200. Hae oikee nopee. 300. Pikkunyppy täys, jatkaa nyppy täys. 200. Hae oikee nopee. Hae oikee nopee. 250. Lyhyt vasen yksi, oikee nopee risteys, älä asfaltille liukas. 150. Oikee K plus 6. Hae vasen K plus. Jatkaa oikee täys miinus. 9. Nyppy vasen laita. Jatkaa pitkä oikee eri risteys ylös kirraa lopussa. 120. Oikee täys 6. Hae vasen eri ylös pysyy. Jatkaa oikee K plus yli. 150. Pitkä vasen täys miinus, jatkaa nyppy oikee täys. 150. Hae vasen eri aukko takana huomio. 150. Vasen täys miinus. 120. Nyppy keskee täys. 5 nyppy täys, jatkaa piru pitkä oikee täys miinus, kirraa K plussaksi pysyy. Jatkaa pirun pitkä vasen eri kirraa, pirun pitkä vasen eri kirraa, heti. Nyppy, oikee K plus alas ja ylös. Jatkaa nyppy, oikee laita täys. 6, vasen eri leikkaa. 100. Hae vasen K yli, muista tippuu yli, pysy. 6, vasen täys yli. 4, oikee eri pysy. Jatkaa vasen täys. 7, lyhyt oikee täys, jatkaa lyhyt vasen täys jarru, 3, nyppy oikee laita, 3, lyhyt vasen K ahdas, heti oikee täys, jatkaa oikee täys jarru, huomio 6, pirun pitkä oikee nopee, sisällä vaan 3, vasen eri miinus, 6, vasen K yli aukee, 8, nyppy täys, 250. Hae vasen täys, 150. Hae oikee täys miinus yli muista, 120 maali. Kaasu pois.